Tuloskausi on jälleen täällä. Käydään tässä podissa hieman läpi tuloskauden kuulumisia, keskittyen etenkin Yhdysvaltoihin ja otetaan myös Suomesta mahdollisesti muutamia kohokohtia. Minun nimeni on Olli Koponen ja tervetuloa mukaan. Käydään totuttuun tapaan alkuun vähän markkinatilannetta läpi ja sen jälkeen vähän mitä tuloskaudelle odotuksia on ollut ja sitten hieman tämän viikon tuloskauden kuulumisia. Viimeksi kun muutama kuukausi sitten lokakuussa markkinatilannetta käytiin hieman läpi tässä podissa, niin puhuttiin aika paljon pörssinousun puolella olevista seikoista. Sentimentti oli hyvinkin negatiivinen. Myyntioptioita ostettiin ennätysmääriä. Systemaattisten rahastojen myyntipaine alkoi ehkä ehtymään, kääntymään ehkä ostopaineeksi. Puhuttiin siitä, kuinka kausiluonteisuus tuki sitä lokakuusta tähän tammikuuhun ulottuvaa jaksoa markkinoilla selvästi ja katalyytiksi saatiin nousulle vielä odotuksia parempi, eli heikompi inflaatio. Inflaatiodata Yhdysvalloista oikeastaan ennen tuloskautta jo. No korkojen osalta oli puhe, että ne näytti Yhdysvalloissa ehkä hieman huiputtaneen ja se haukkomaisuus Fedilläkin vaihtumassa vähemmän haukkomaiseksi, mutta ilman, että ehkä tämä olisi vielä ollut merkittävästi hinnoissa. Silloin puhuttiin siitä terminaalikorosta, kuinka se oli selvästi päälle 5% siihen ajankohtaan. Puhumme myös valuutoista ja USA-dollarista, kuinka sen vahva nousujakso alkoi ehkä vähän piiputtamaan ja käänteeseen oli aineksia, tukien sitten tietenkin sitä riskisentimenttiä markkinalla. No, lokakuun pohjat on nyt jääneet pohjiksi ja SP500 on noussut sieltä yli 10%, Nasdaq-indeksi noin 9%. Dow-indeksi sen sijaan 16% jopa ja Russell myös, Russell pienehtyindeksi noin 13%. Et kuten luvuista huomaatte, niin kyllä Dow ja Russell-indeksi ovat pärjänneet muita indeksejä, tai noita pääindeksejä paremmin. Ja puhuimme silloin viimeksikin tästä, kuinka teollisuus, sykliset pankit ja arvoyhtiöt ovat näyttäneet vahvemmilta. Ja näytti myös vahvemmilta myös tuloskauden fundamenttien osalta ja se on heijastunut nyt myös osakeindekseihin hyvin ja heijastu myös jo silloin. No vahvoista puheilla on Eurooppa on ollut erittäin vahva. Totesin myös sillä edellisessä podessa Euroopan olleen vahvempi tässä markkinatilanteessa ylipäätänsä jo tuohon lokakuun pohjaan nähden. Siellä sitten niin kuin tämä teollisuus, pankki, arvoyhtiövetoisuus on entisestään ruokkinut tätä nousua ja yliperformanssia Yhdysvalloista tässä viime kuukausien aikana, että DAX-indeksi Saksasta on noussut lokakuun pohjalta yli 25%, kun SP500 sen puolella puhuttiin 10%. Ja Eurostoxx 50 oli noussut lähes 30, kun tätä aikaisemmin tällä viikolla kävin hieman läpi. Energiakriisi ei ole yllätys, kriisiyttänyt koko mannerta laman partaalle, eikä taantuma tai lamapelot ole toteutuneet pahimpien tai oikeastaan konsensusnäkemyksenkään mukaisesti, tai ainakaan median uutisotsikoiden mukaisesti. Myös Kiinan paluu ja avautuminen on tukenut totta kai, tai huhut tästä on tukenut Euroopan sentimenttiä ylipäätänsä. No, vuoden alku on vielä vahvistanut riskisentimenttiä. Tammikuun ralli on ollut tänä vuonna totta ja roska on lentänyt etenkin. Shorttojen positiot on sulannut ja rahat palaneet. Ja myös kryptot on tullut vähän niin kuin back, ainakin hetkellisesti. No, tässä hetkessä tuloskauden kynnyksellä on kuitenkin ihan hyvä muistaa varmaan, että markkina ei mene suoraan yhteen suuntaan. Että etenkin Euroopan hyvinkin nopea ja vahva nousu on varmasti altis niin sanottu keskiarvon paluulle tai tämän tyyppiselle ainakin pienelle laskupätkälle.
Katalyyttinen tähän voi toimia esimerkiksi varovaiset näkymät tai ohjeistukset tuloskaudella. Yhtiöt todennäköisesti eivät halua ottaa isoja riskejä ohjeistuksissaan, mutta taas analyytikot ehkä odottavat ennusteissaan ihan pirtsakkaakin tuloskasvua tälle vuodelle. Palataan tähän myöhemmin. Samalla kausiluonteisuus etenkin Yhdysvaltojen markkinoilla kääntyy heikommaksi ja sentimentti on jo palautunut neutraaliksi useilla mittareilla, eikä ole niin negatiivinen kuin silloin aikaisemmin lokakuun aikoihin. Uutisotsikossakin Euroopan taantuma ja peruuttaa, kun markkinoiden pohjilla sähkö ei riittänyt kenellekään ja ihmiset suurin piirtein piti kuolla kylmyyteen tämän talven aikana. Pienen paussin jälkeen on nousulle kuitenkin ihan hyvin eväitä. Kuluttajan tilanne on hyvä. Luottamukselle pohjamudissa on todennäköisesti vain yksi suunta. Kuten ollaan nähty Suomessakin kuluttajaluottamus ennätys alhaalla. Teollisuus Euroopassa mahdollisesti pohjaamassa. Jos katsoo vaikka ostopäällikköindeksiä, niin siellä ollaan vielä 50 alapuolella, mutta ehkä hieman piristymistä nähtävissä siinä käppyrässä. Energiakriisi ollaan tällä tiellä väistämässä ja sitten taas tuloksien osalta heikkoa vuotta ollaan jo hinnoiteltu osittain varmasti sisään, vaikka se ei virallisissa ennusteissa näykään tällä hetkellä kovinkaan selkeästi. Inflaatio näyttäisi tehneen huippunsa Yhdysvalloissa. Sitten taas pitkien korkojen osalta niin markkina näyttäisi USA:ssa, kun puhutaan, niin huiputtaneen tämän syklin osalta ja USA-dollarin alamäessä on ollut alamäessä tukia tuota riskiä ja riskisentimenttiä. Et tilanne ei ole vuodelle 2023 niin paha kuin ainakaan kuin vuoden 2022 alussa arvioitiin tai siinä keväällä, minkä lisäksi katseet pitkälti ovat markkinoilla jo noin 1,5 vuoden päässä vähintään, eikä yhden vuoden ehkä mahdollinen heikompikin tuloskasvujakso pitäisi aiheuttaa jo nähtyjä liikkeitä paljonkaan suurempia laskuja. Sitten taas niin kuin Eurooppaa suhteessa Yhdysvaltoihin tukee alhaisempi arvostus, heikentynyt euro ja tietenkin energiaremonttien investoinnit, mitä tässä mahdollisesti on tulossa, sekä sitten teollisuuden, pankkien ja ehkä arvoyhtiöiden vahva paino sekä vuosikausia kestänyt aliperformanssi muihin tai etenkin Yhdysvaltoihin nähden. Sitten todennäköisesti lisäksi on, että USA ajautuu taantumaan, mikä osaltaan voi myös parantaa Euroopan suhteellista etua, jos Eurooppa tästä vain vähän märillä jaloilla vaikka mahdollisesti selviäisi. Totta kai realistisia negatiivisiakin skenaarioita osakemarkkinoille ja karhumarkkinan jatkumiselle on olemassa. Tulokset voi pettää vielä odotuksia pahemmin. Sota voi eskaloitua johonkin suuntaan. Inflaatio voi tulla takaisin vauhdilla ja odotuksia nopeammin. Ja Fed voi totta kai tiukentaa myös talouden aika syväänkin kuoppaa ja tehdä perinteisen virheen. Et mihinkään skenaarioon kannattaa tietenkään liiaksi lukittautua ja tietenkin mielipidettä pitää muuttaa, jos fakta muuttuu. Korkojen osalta niin Yhdysvalloissa lasku on jatkunut. 10-vuotinen kävi lokakuussa silloin viime vuoden aikaan noin 4,3%. Mutta tekee nyt laskutrendissään tällä viikolla on tehnyt uusia pohjia noin 3,3%. Et korko on tullut siis jo noin prosentilla alas. 2-vuotinen korko on myös laskenut lähes 5% noin 4%. Mutta kuten luvuista ehkä huomaatte, niin 2-vuotinen korko on isompi kuin 10-vuotinen tällä hetkellä. Eli korkokäyrät on invertoituneessa asemassa ja jos katsoo vielä vähän tarkempaa taantumaindikaattoria, eli 3 kuukauden ja 10 vuoden korkokäyrää, niin se on laskenut alimmilleen koskaan ja jatkoi tällä viikolla laskuaan, että taantuma on näin ollen tilattu Yhdysvaltoihin ja tulee historian perusteella loppuvuonna tai sitten vuoden 2024 alkupuolella. Mutta korkokäyrän pitäisi kuitenkin vielä kääntyä positiiviseksi, että se selkeä signaali saataisiin.
Fedin terminaalikorko on noin 4,9%, eli se mihin Fedin uskotaan tässä syklissä kiristävän. Tämä hinnoittelee semmoista noin 50 pisteen koronnostoa vielä, jonka jälkeen homma laittaisi paussille. Ja ehkä jopa lähdettäisiin leikkaamaan vuoden lopussa. Et markkinoilla odotukset vuoden 2023 lopun Fedin korolle on noin 4,4%, kun vaihtelun väli on tällä hetkellä 4,25-4,50. Odotuksissa on, että muutama ehkä nosto, yksi nosto, mutta sitten taas vuoden toisella puoliskolla lähdetään sitten korkoja ainakin laittamaan paussille, ehkä jopa leikataan. USA-dollarista myös puhuttiin ja sehän teki huippussa silloin jo syyskuussa hieman ennen osakemarkkinoiden pohjia ja siitä se on laskenut vauhdilla noin 12%. Et vahvan laskun jälkeen nyt niin varmasti pieni paussi riskisentimentissä voi myös vahvistaa dollaria tai miten se nyt haluaa mieltää, että heikentääkö vahva dollari riskisentimenttiä vai toisinpäin. Se on ihan miten sen haluaa mieltää. Nyt kun tuo heikompi dollari on ollut nyt tässä viime aikoina esille ja tai on heikentynyt muihin valuuttoihin nähden, niin se on näkynyt myös raaka-aineissa, etenkin sitten näissä arvometalleissa ja kullassa. Et kultapohjassa samaan aikaan dollarin kanssa on noussut sieltä pohjalta melkein 20%. Myös muut arvokkaat metallit, kuten kupari ja platinumi ja hopea, ovat olleet vahvassa nousussa. Sen sijaan sitten niin kuin soft-hyödykkeet, eli tämmöiset niin kuin maataloustuotteet muun muassa ovat laskeneet sodan alusta alkaen, kuten myös sitten öljy on ollut laskutrendissä. Mutta näistä on hyvä tietenkin tiedostaa tuo vahva linkki tuohon hinnoitteluvaluuttaan, joka on usein juuri tuo dollari. Siinä pieniä ajatuksia yleisesti markkinatilanteesta. Et vahvan nousun jälkeen varmasti, niin kuin etenkin Euroopassa, niin totta kai tässä nyt viikolla jo tätä vähän kirjoitellut ja käynyt läpi, niin tässä sitten torstaina ja perjantaina on ehkä otettu hieman jo takapakkia noihin viikonaulun korkeimpiin lukemiin, mutta varmasti ihan paikallaan jonkinlainen paussi tässä olisi ja nyt totta kai sitten tuloskausi antaa tälle ihan, antaa niin kuin voi antaa ihan katalyyttejäkin tälle paussille. Mutta mennään sitten tuohon tuloskauteen ja käydään ensin SP500-sen odotuksia ja Yhdysvaltojen markkinoiden odotuksia hieman läpi. Ylipäätänsä, jos muistatte viime tuloskautta, niin se oli hieman mollivoittoinen SP500-sen osalta. Tulokset pettivät hieman odotuksia enemmän, etenkin isolta toimijoilta. Toisaalta taas sitten pankit, teollisuus ja enemmän sykliset osakkeet ja arvoyhtiöt pärjäsivät tuloskaudella paremmin ja se myös palkittiin. Et kuten sanoin, niin Dow ja Russell pienyhtiö tai Dow ja sitten tuo pienyhtiöindeksi Russell peittosi tuloskaudella ja sen jälkeen tuon Nasdaq-indeksin selvästi. Ja sitten taas tämä edellisen tuloskauden ja markkinatilanteen vuoksi nämä odotukset tälle Q4-kvartaalille eivät ole kyllä kummoiset. No, SP500-tuloksien odotetaan nyt kvartaalin lopun datan ajankohdan mukaisesti laskevan 3,2% Q4 Faxetin datan mukaan. Tulokset laskisi tällöin ensimmäistä kertaa vuoden takaisin sitten koronavuoden 2020 Q3, jolla laskenut 6%. Että selvästi niin kuin käänteen tekevää kvartaalia odotetaan. Viimeisen 10 vuoden aikana kuitenkin tyypillisesti ennusteet on ylitetty noin 6%. Että tämän perusteella siis olisi hyvinkin mahdollista, että lopulta tulokset sitten kääntyy tuloskauden osalta nousuun. Mutta viimeisten tuloskausien aikana trendi on kuitenkin ollut heikkenemään päin. Et selvästi niin kun oikeastaan vuoden 2021 alusta alkaen, niin tulosten ylitys niin kuin prosentti tai miten paljon tulokset yrittää ennusteet, niin on laskenut selvästi. Ja nyt tuossa
jos Q1 2021 ennusteet ylitettiin noin 20%, niin nyt Q3:lla sitten tänä viime vuonna 2022, niin tulokset tai ennusteet ylitettiin tuloksen osalta vain noin 2%. Eli se yllätysmomentti on pienentynyt selvästi tässä viimeisien tuloskausien aikana. Ja ehkä tämä niin kuin viimeaikainen trendi on se realistisempi kuva kuin sitten taas ehkä viimeisen 5 vuoden tai 10 vuoden trendi sitten tuosta yllätystahdista. Tyypillisesti ihan analyytikot laskevat ennusteitaan tuloskauteen mennessä, mutta nyt analyytikot ovat laskeneet niitä sitten vielä normaalia enemmän tuloskauteen lähdettäessä. Että tuo Q4-osakekohtaisen tuloksen ennuste laski melkein 7% Q4 aikana Faxetin datan mukaisesti, kun taas viimeisen 5 vuoden aikana tuloksia on laskettu tuloskauteen mennessä noin 2,5%, joten muutos ja ero on aika selkeä. Tämä voi totta kai alkuun vaikuttaa negatiiviselta, että tuloksia on laskettu normaalia enemmän tai ennusteita on laskettu normaalia enemmän, mutta tämähän on jo sinänsä markkinoille vanhaa tietoa, kun mennään sitä tuloskautta kohti ja niitä tuloksia kohti. Eli toisin sanoen ennusten lasku pitäisi olla jo hinnoiteltu sisään ja tämä oikeastaan vaan laskee yhtiöiden rimaa normaalia enemmän, joten ylityksiä voi olla helpompi saavuttaa. Eli käytännössä helpottaa vaan odotuksia ylittämistä. Jos katsoo tähän mennessä niin kuin tätä tuloskautta, niin se onkin mennyt vähän odotuksia paremmin. Totta kai tuloskausi on vielä hyvin aikaisessa vaiheessa, mutta ennusteet on ylitetty noin 8%, eli sitä 5 vuoden keskiarvotasoa. Tästä nyt ei kuitenkaan kannata vielä ihan hirveitä johtopäätöksiä vetää, kun vaan kourallinen yhtiöitä on tullut tässä vaiheessa. Jos katsotaan sektoreittain hieman, niin kuva on aika samanlainen kuin viime tuloskaudella, että energiasektorin odotetaan kasvavan tuloksia odotetaan kasvavan 60%. Sitten taas toisessa päässä niin kuluttajakauppa, materiaalitoimittajat, sitten pankit ja infoteknologia, eli teknologiayhtiöt, niin niiden tuloksien odotetaan laskevan aika roimasti. Että oikeastaan 3 sektorin tuloksia odotetaan niin kuin selvästi nousevan energia, teollisuuden ja sitten kiinteistöyhtiöiden ja muiden on sitten lähellä nollaa tai sitten laskussa, mikä sitten vie tämän SP500 sen odotuksen sitten miinukselle. Jos katsotaan lähivuosien odotuksia, niin vuodelle 2023 kokonaisuudessaan, niin konsensus odotti noin 3% tulosten kasvua ja sitten taas seuraavalle vuodelle 2024 jo selkeämpää 11% tulosten kasvua. Normaalistihan se perusoletus on se 10% kasvua, varsinkin jos mennään sinne 2 vuoden päähän ja pikkuhiljaa siitä sitten analyytikot laskee ennusteita ja se tarkentuu sitten johonkin määrään. Tässä on esimerkiksi Goldman Sachs on itse hieman pessimistisempi tuloksien osalta, että näkee, että tänä vuonna tulosten kasvu on ollassa ja sitten 2024 on 5%. Ja sitten myös erilaisia taantumaskenaarioita on eri pankit antanut, että taantumassa tänä vuonna tulokset voisi laskea noin 10%, kun se nyt konsensus on siinä nollan tai pienen kasvun paikkeilla. Et siinä mielessä, kun tässä varmasti jonkinlaiseen taantumaan tai hidastumiseen USA-talous on ajautumassa, niin varmasti normaalissa tilanteessa niin tulokset laskisi ainakin se varmasti sen 10%. Et siinä mielessä noissa virallisissa ennusteissa voi olla sitten laskun varaa. Mutta sinänsä se, että mitä niinku virallisissa ennusteissa on ja sitten, että mitä osakemarkkina
on hinnoitellut jo, niin se voi olla tietenkin eri asia. Ja varmasti taantuma alkaa olla ja aika tiedetty tosiasia tai tunnettu NS-riski, kun se jossain vaiheessa varmasti sitten tulee. Tai no, jos ei tule, niin sitten sehän on tietenkin positiivinen riski osakemarkkinoille. Mutta osaltaan näen kyllä, että virallisen nollakasvun vs. sitten 10% tulosten lasku, niin osakemarkkinoiden hinnoittelu on jossain siinä välissä ehkä jopa painottuu enemmän sinne 10% laskun paikkeille. Mutta kuten tuossa alussa sanoin, niin välttämättä yhden vuoden tulosten laskulla ei ole välttämättä niin isoa merkitystä. Ja totta kai, jos tulokset laskee, niin sitten rebound seuraavana vuonna on sitten usein isompi. Ja ainakin prosentti mielessä, jos se näin haluaa miettiä. No mennään sitten Helsingin pörssiodotuksiin. Meillä on hyvinkin ohkaista tuloskasvua odotuksissa. Liikevaihtoja odotetaan nousevan noin 8%, mutta tuloksia oikaistuun liikevoiton odotetaan nousevan vain noin 1%. Meillä on Juha Kinnunen tehnyt erittäin hyvän tuloskausi ennakon meidän sivuille, niin se kannattaa käydä ehdottomasti lukemassa. Tämä on tosiaan meidän seuraamien yhtiöiden dataa, ja tuo 8% liikevaihdon kasvu olisi historiallisesti erittäin korkea taso, mutta totta kai sitä tukee voimakas inflaatio ja niin kuin reaalisesti niin kuin tuo liikevaihdon kasvu ja nousevat volyymit vaatii nyt paljon, ja että nimellisestihän tuo on sitten niin kuin, annettu tuohon, että kyllä se inflaatio on tukenut tässä viime kvartaalien aikana. No, tuloskasvun osalta niin tuo 1% toteuma olisi aika lailla sama kuin Q3, mitä saatiin. Ennuste on laskenut viime kuukausien aikana muun muassa negatiivisten tulosvaroitusten myötä. Ja totta kai suuria yhtiökohtaisia eroja on odotettavissa niin kysynnässä kuin kulupuolella. Samalla nuo kustannuspaineet ja esimerkiksi tuotannon rajoitteet ovat kuitenkin helpottaneet, ja yhä useammalla haasteella kuitenkin se tai yhä useammalla yhtiöllä haasteena on enemmän tuo heikkenevä kysyntä kuin sitten ehkä tuo tarjontapuoli. Lisäksi varastotasot on monilla toimialoilla korkealla, etenkin sitten heikentyneeseen kuluttajakysyntänäkymään peilattuna, ja tuosta nyt saatiin tietenkin tälläkin viikolla Duellilta esimerkki. Tämä voi tietenkin löydä volyymeihin lyhyellä aikavälillä lisävipuja ja aiheuttaa myös tietenkin alaskirjausriskejä sitten, jos tätä joudutaan uudestaan arvioimaan, tätä varastojen tasoa. Vaikka inflaatiopiikki on sitten tasolla tästä takana, niin kulut nousee edelleen aika voimakkaasti, ja sitä kautta tuloskasvu on varmasti vaatinut yhtiöltä hinnoitteluvoimaa. Siinä mielessä ehkä niin kuin materiaalien inflaatio ja sitä kautta tuleva paine on ehkä helpottanut, mutta taas muut kulut on moineet olleet sitten nousussa ja tätä kautta sitten heikentänyt tuota yhtiöiden tuloskasvua. Ja kyllähän kun Q4-tuloskaudella ollaan, niin ohjeistukset on hyvinkin keskiössä, että tämähän niin kuin sinänsä Suomessa erikoista, että annetaan koko vuodelle versus sitten Yhdysvalloissa, missä annetaan suurin piirtein seuraavalle kvartaalille ohjeistus, niin tämä luo aika hyvää kuvaa ja on hyvin tärkeä tuloskausi niin kuin Suomen osalta. Ja totta kai sitten Suomessa aina osingot kiinnostaa ja Q4:llähän niistä ehdotuksia annetaan, että ja sekin varmaan jollain tasolla indikoi sitä sitten, että miten yhtiö näkee oman liiketoimintaansa kehittyvän, että uskaltaako antaa vuolaita osinkoja ulos. Jos katsotaan lähivuosia, niin meidän tuloskasvuennusteet on olleet laskutrendissä, kun ehkä tuo talousnäkymä on heikentynyt. Talous on kuitenkin kestänyt ehkä karhumaisia odotuksia paremmin, eikä Euroopassakaan energiakriisi ole sillä tavalla toteutunut, kun tuomiopäivän pasunnat ja riskejä sekä epävarmuustekijöitä voivottelevat olisi ehkä toivoneet, että
Totta kai vielä tässä on aikaa, varmasti ensi vuosi ja talvi on sitten vaikeampi usean yhtiön osalta. Mutta tämä odotuksia parempi kehitys on kuitenkin sitten luonut uskoa yhtiöiden tuloskunnon kestämiseen ja tietenkin mikä sitä paremmin piristää kuin nousevat markkinat. Mutta näkymiä alkaneeseen vuoteen varjostaa kuitenkin tämä kuluttajan varovaisuus ja nousevat kustannukset ja samalla kuitenkin toi, kuten sanoin, niin tuo kuluttajaluottamuksen laskun jatkuminen nykytasolta vaikuttaa jo aika haastavalta. Ja tuolla niin kuin energiakustannukset varmaan kokee vielä jotain nousupiikkejä, mutta sitten taas ei meillä mitään massiivisia sähkökatkoja tai muutakaan kriisiytymistä ole ollut ainakaan vielä havaittavissa. Hämyisen näkymän myötä näiden yhtiöiden omien ohjeistuksien ja kommenttien merkitys kasvaa varmasti. Ja vaikka näissäkin voi olla koronan tapaa hieman semmoisia poikkeavia esitystapoja. Toivotaan, että ei ole, koska se oli aika sinänsä ärsyttävää aikaa näin analytikojen varmasti sijoittajankin näkökulmasta, kun yhtiöt ei oikein sanonut mitään ja epävarmuuksien lista oli loputon. Analytikot odottavat vuodelta 2023 edelleen voimakasta tuloskasvua. Liikevoitto nousi noin 12%, mikä on totta kai aika haastava, jos uskoo konsensusnäkemykseen, että Eurooppa ajautuu tänä vuonna taantumaan, vaikkakin tuo konsensusnäkemys ehkä viime aikoina vähän muuttunut. Kustannusinflaation rauhoittaessa kannattavuudet voi kyllä hyvinkin kehittyä positiivisesti, mutta kyllä hyvästä kysyntäympäristöä olisi ja totta kai myös apua, että varmaan ihan pelkästään kustannuksia alentamalla tuohon ei päästä. Että ohjeistuksien pitäisi kyllä tuohon tuloskasvuun nähden olla valtaosin positiivisia indikoiden tuloksen kasvua, mutta varmasti niin kuin varovaisuus on näissä alkuvuonna vielä keskiössä, että tuskin monikaan haluaa lähteä liian suurella riskillä ohjeistamaan, sillä aika moni on myös joutunut muokkaamaan ohjeistuksia viime aikoina aika urakalla. Et voi olla, että tuossa niinku ohjeistuksessa nähdään jonkin verran varovaisuutta yhtiöillä. No mennään sitten tarkemmin SP500 ja Yhdysvaltojen tulosviikon ja tuloskauden kohokohtiin vähän yhtiökohtaisemmin ja tarkemmin. Tuloskausi oikeastaan lähti jo viime viikolla käyntiin, kun merkittävimpiä pankkeja alkoi antamaan tuloksiansa. Tuloksiansa ja tällä viikolla sitten loputkin pankit on antanut, tai isommat pankit on antanut tuloksensa julki. Tällä viikolla myös sitten Netflix raportoi tuossa torstaina, mutta muuten isoimmista niin vähän hiljaisempaa vielä. Ja tämä tuloskausi nyt tulee olemaan vähän enemmän ripoteltu kuin sitten esim. Q3-tuloskausi oli, jolloin aika paljon muutamaan viikkoon kaikki tulokset tulivat. Mutta mennään noihin pankkituloksiin ensin. Pankithan kertoo aika hyvin sitä talouden tilasta niin kuluttajien kuin sittenkin yrityksienkin näkökulmasta. Ja hyvin paljon riippuen sitä eri pankista, niin kertoo ihan sitä tavallisesta tallaajasta versus sitten niistä isoista pörssiyhtiöistä, mitkä Wall Streetillä pyörivät. Viime viikolla raportoinut JP Morgan laski tuloksen tultua julki muutamalla prosentilla, mutta jää selvästi plussalle hyvän tuloksen siivittämänä. Yhtiöhän löi ennusteet pääluvultaan, mutta sitten taas investointipankkisegmentissään oltiin jälleen alle markkinoiden odotusten. Myös ohjeistus korkotuloista jäi alle markkinoiden odotusta ja oli aika varovainen. Lisäksi kommentit talousympäristöstä olivat aika varautuvia ja luottotappiovaraukset olivat hieman markkinoiden odotuksia korkeampia. Ja yhtiö myös odottaa kulujensa kasvavan melkein 10% vuonna 2023 työvoiman lisäämisen ja palkkainflaation myötä. Liikevaihto löi ennusteet muutamalla prosentilla, nousi noin 15% vuoden takaisesta. Et sinänsä ihan hyvää kehitystä tuossa. Ja myöskin tämä osakekohtainen tulos löi ennusteen jopa 15% ja nousi vuoden takaisesta 7%.
noin 3,6 dollariin. Näin itse tulos oli vahva ja Q-ennusteetkin lyötiin aika selkeästi, mutta ehkä niin kuin ohjeistussa kommentit oli vähän varovaisia. Yhtiöllä hyvin pärjäsi tämä kuluttaja- ja yritysten pankkitoiminta, missä liikevaihto ja tulos oli vahvassa nousussa. Et kuluttaja näyttää olevan edelleen vahva, lainamäärät kasvoivat, talletukset kasvoivat ja korttujen volyymit kasvoivat. Sitten taas investointipankkitoiminta, kuten puhuttiin jo viime tuloskaudella pankkien osalta, että se on heikolla tai siellä niin kuin liikevaihdot laskee ja se aktiviteetti on hiljasta. Ja se oli JP Morganilla jälleen pettymys. Liikevaihto laski odotuksia enemmän ja aktiviteetti on ollut siellä alhaista. Tämä on totta kai usein hyvin riippuvainen myös sitä markkinatunnelmista, markkinan risk-off-tunnelmista, joka on nyt selvästi parantunut sieltä heikoista viime vuoden alun ja keskivaiheen aktiviteetista, niin kun samalla sitten ehkä niin kuin merkittävän talousshokin todennäköisyys on pienentynyt ja pienenee ehkä koko ajan ja siinä mielessä ehkä tuo investointipankkitoimintakin tuosta pikkuhiljaa alkaa paranemaan, varsinkin kun tulee sitten heikommat vertailukaudet vastaan vuodelta 2022. No, JP Morganin toimitusjohtaja Jamie Dimon kommentoi nyt, että talous on edelleen vahva, kuluttajayritykset ovat terveitä. Sitten hän luetteli tuttuun tapaan kaikki epävarmuustekijät, mitkä voisi mennä pieleen, ettei näiden vaikutuksia vielä aivan täysin tiedetä. Yhtiö myös odottaa, tai Jamie Dimon sanoi, että he odottavat lievää taantumaa, niin sanottua mild recessionia perusskenaariossaan. Et siinä mielessä mitään merkittävää shokkia tuohon talouteen ainakaan pankit ei yleisestikään odota. Totta kai eivät he varmasti voi sanoakaan niin, vaikka sitten itse kabinetessaan odottaisivatkin tämmöistä. Mikä on ehkä semmoisia huonoja merkkejä, mitä tuosta raportista voi nostaa esiin, että yhtiö on alkanut nähdä hidastumista asuntolainaamisessa sekä sitten autolainoissa, mikä on sitten tietenkin näiden niin kuin hinnoissakin nähty ja sen perusteellakin ollut nähtävissä, että varmasti tuolla se lainaaminen hidastuu, jos jossain on hidastunut. Mutta varmaan osa muistaa, mitä Jamie Dimon sanoi silloin aikaisemmin kesäkuussa, taisi olla puhetta myös viime tuloskauden aikaan, että varautukaa tämmöiseen taloudelliseen hurrikaaniin, että tarkoittaa, että meille tulee totta kai todella rajut ajat ja heidän perusskenaariansa on kuitenkin nyt lieventynyt lievään taantumaan. Et näin se hinta muuttaa pankkienkin sentimenttiä oletettavasti. Et vielähän se hurrikaani voi varmaan tulla, mutta ei se taida olla enää heidänkään perusskenaario. Kaiken näköisiä lauselmia nämäkin toimitusjohtajat antavat julkisuuteen. Sehän ei ollut tainnut olla virallisesti mistään JP Morganin raportista, vaan Jamie Dimon oli jossain konferenssissa näin puhunut. Mutta kaikista epävarmuustekijöistä huolimatta Morganilta tuli hyvä tulos ja oikeastaan niin kuin, aikaisempia odotuksia vahvempi USA-talousnäkymä tällä hetkellä ainakin riitti sijoittajille. Bank of America kanssa tuli viime viikolla ja se päätyi myös selvästi plussalle päivän päätteeksi. Ensin myös pelästettyjen sijoittajakommenteilla ja kasvaneilla luottotappiovarauksilla. Ylipäätänsä päärivit oli odotuksia paremmat. Liikevaihto nousi noin 11% lyöden ennusteen 1%. Tässä niin kuin nettokorkotuloksen 30% nousu ja lainamäärän kasvu avitti pankkia, mutta sitten heikko, mutta odotuksia parempi investointipankkiliiketoiminta vähän heikensi aktiviteettia ja liikevaihtoa tuossa kvartaalilla. Osakekohtainen tulos nousi 4%,
lyödä ennusteet noin 6%, eli semmoista yleistä ennustelyöntitasoa tuossa nähtävissä. Kulupuoli on pitänyt näin hieman ehkä odotuksia paremmin, mitä on arvioitu, kun liikevaihto oli kuitenkin aika lailla linjassa. Luottotappiovaraukset nousi 1,1 miljardiin noin 1 miljardin ennusteeseen nähden, joten yhtiö varautuu CEO Brian Monahankinkin näkemään selvästi hidastuvaan taloudelliseen ympäristöön. Ainakin Bank of America ehkä näkee niin kuin vähän heikompaa kehitystä kuin sitten ehkä JP Morgan tällä hetkellä näkee. Nämä kommentit ja tietenkin yleisesti tämä pankkien korkeimmat luottotappiovaraukset aavistuksen varmasti on, tai säikäytti alkuun sijoittajia, mutta totta kai näissä luottotappiovarauksissa on hyvä huomioida, että pankit joutuvat varautumaan mahdollisiin heikompiin oloihin, eikä niin sanotusti varaudu jo tiedossa oleviin ongelmiin tai luottotappioihin. Et jos muistatte yhtään, mitä koronassa tapahtui aikaisemmin, niin luottotappiovaraukset ampui silloin katosta läpi, ja vaan sen takia, että niitä voidaan sitten purkaa, kun sitä maailmanloppua ei tullutkaan. Et näiden heijastukset taloudellisesta tilanteesta eivät ole ehkä niin ajantasaisia, vaan enemmänkin varautumista mahdolliseen heikompaan kehitykseen. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin hyvä tulos BOFalta, vaikka sitten niin kuin näkymässä heikompia aikoja odotetaankin. Nopeasti kahdesta muusta viime viikolla tulleesta pankista. Citigroup oli kohtuu odotettu. Yhtiöllä on käynnissä uudelleenorganisointi ja se kärsii myös investointipankkitoiminnan heikkoudesta. Yhtiö onkin aikaisemmin kommentoinut, että se tulee jäämään tässä varmaan vähän jälkeen Wall Street-kilpailijoistaan, kun yhtiötä uudelleenorganisoidaan. Wells Fargo nousi myös viime viikolla perjantaina, vaikka yhtiön tulos puolittui ja luottotappiovarauksia kasvatettiin. Tulos oli kuitenkin markkinoiden laskeneita odotuksia parempi. Jos mennään sitten tähän viikkoon, niin tiistaina tuli lisää pankkituloksia. Alkuun Morgan Stanley raportoi kohtuullisen tuloksen, joka riitti oikein hyvin markkinoille ja osake oli kovassakin nousussa tiistaina. Tai no kovassa nousussa pankkiosakkeelle, eli noin 5% nousussa. Liikevaihto laski yli 10%, mutta ylitti niukasti ennusteen noin prosentilla. Yhtiön varainhoito, liiketoiminta sekä bondien tai velkakirjan treidaaminen ylitti odotukset, mutta tuo investointipankkitoiminta sekä sitten muu konsultti ja neuvonanto, advisorin liiketoiminta laski voimakkaasti, mutta totta kai, tai kuitenkin niin kuin, ehkä pelättyä paremmin pärjäsi verrattuna sitten muihin pankkeihin, mitä ollaan nähty. Osakekohtainen tulos laski 40% vuoden takaisesta, mutta ylitti noin 6% kuitenkin ennusteen. Et siinä mielessä meni vähän paremmin. Myös Morgan Stanley kasvatti luottotappiovarauksia, mutta tämä johtui osittain myös kasvaneesta lainamäärästä. Tulos riitti kyllä oikein hyvin markkinoille ja oletettavasti tuo varainhoidon vahva loppuvuosi yhdistettynä ehkä vähän piristyneeseen osakemarkkinaan ja tulevaisuuteen, niin kiritti osaketta sitten tuloksen jälkeen. No Goldman Sachs raportoi myös tiistaina, että jos muiden pankkien tulokset ovat olleet hyviä tai kohtuullisia, niin oli Goldman Sachs näiden jälkeen pieni tai ehkä isokin pannukakku. Yhtiöhän on yritellyt käynnistellä tämmöistä kuluttajaliiketoimintaa, mutta se ei ole mennyt ihan nappiin aiheuttaen aika paljon enemmän kuluja kuin odotettiin. Platform Solutioniksi nimetty segmentti teki 1,8 miljardin dollarin liikevaihdolla noin 2 miljardia tappioita, kertoen sen investoinnin onnistumista lyhyellä aikavälillä. Tämä siis vuonna 2022. Toimitusjohtaja David Solomonin mukaan segmentissä onkin edetty vähän liian nopeasti, mikä on sitten näkynyt kyllä tuloksissa. Yhtiön päärivit jäi myös ennusteesta, liikevaihto laski 16% jääden noin 1% ennusteista. Yhtiön varainhoito ja globaali pankkitoiminta sekä neuvonanto
liiketoiminta, eli konsulttiliiketoiminta, advisory-liiketoiminta heikensi liikevaihdon tulosta ja kehitystä. Ja investointipankkiliiketoiminta laski jopa 50%. Isompi pettymys oli kuitenkin tuo osakekohtainen tulos, joka jäi ennusteesta lähes 40%. Liikevaihto tällä hetkellä yhtiöllä laskee ja kulut yhtiöllä oli nousussa odotuksia enemmän, mikä ei ole tietenkään mikään hyvä kombinaatio heikentyvään taloustilanteeseen. Myös luottotappiovaraukset kasvoi noin 50% enemmän, mitä analytikot olivat odottaneet, eli tässäkin mielessä pettymys tuli tuolta. Tulospettymys oli Wall Streetin kultapoille isoimpia vuosikymmeneen, ja mikä selittää osakkeen noin 5-6% laskua tiistaina. Et selkeä pettymys noiden pankkien osalta tuo Goldman Sachsin raportti. Mutta kyllähän kokonaisuutena pankkien raportit olivat hyviä, kertoen talouden tilan olevan edelleen kohtuullisen hyvä. Kuluttajilla on rahaa ja yritykset ovat terveitä. Ehkä niin kuin autolainojen ja asuntolainojen heikentymistä odotetaan, mutta toisaalta pitkään heikosti kehittynyt investointipankkiliiketoiminta piristynee paremmissa markkinaolosuhteissa. Korkokate tukee, vaikka kehitys varmasti tuossa hidastuu, kun korkojenkin nousu on hidastunut tai jopa kääntynyt laskuun. Torstaina tuli vielä muutama ihan mielenkiintoinen tulos. Saippuja hammastahnaan myyvä Procter & Gamble raportoi torstaina. Se oli aika odotuksen mukainen raportti. Yhtiö on nostanut hintojaan aika voimakkaasti ja ilmeisesti kuluttaja on vielä heidän kommenttienkin mukaan vastannut näihin odotuksiin, tai vastannut näihin niin kuin vielä odotuksia paremmin. Eli eivät ole niin sanotusti lopettaneet käsien pesua, vaikka heikompia aikoja kohti ollaan menossa. BG myös nosti hieman kasvuohjeistusta vuodelle 2023 ja aikoo jatkaa hinnankorotuksia myös tänä vuonna. Yhtiö kuitenkin totesi, tai on vielä omasta toista vuosi puoliskosta vielä hieman epävarma, eikä näkymissäänkään tai ohjeistuksessaan halua nojata vielä siihen, mikä voisi olla potentiaalisesti mahdollista saavuttaa vielä tänä vuonna, mikä sitten oli sijoittajille ehkä vähän pettymys ja laski hieman osaketta, mutta mitä isoja liikkeitä kyllä tuossa ei nähty. Ehkä sitten mielenkiintoisin osake tuota loppuviikosta oli torstaina raportoinut Netflix. Ja osakehan tuppaa aina reagoimaan aika voimakkaastikin tulosjulkistuksiin, tai ainakin viime aikoina on reagoinut. Että oikeastaan vuoden 2021 lopun jälkeen niin Q421 ja Q122 oli aika isoja pettymyksiä ja osake laski aika rumastikin siinä näiden tuloksien jälkeen, mutta viime vuonna Q2 ja Q3 tulos on ollut hyvä tai raportti on ollut hyvä ja osake on noussut raportin jälkeen aika voimakkaastikin ja ollut noussut trendissä tässä sitten viime kesäkuusta lähtien. Netflixissähän fokuksessa on tietenkin tilaajamäärät tai asiakasmäärät ja niiden kasvua tietenkin kuunnelijällä sitten seuraavan vuoden ja sitten niin kuin seuraavan kvartaalin ohjeistus. Ja kommentit sitten etenkin tuosta heidän halvemmasta mainosperusteisesta tilauspalvelusta, että miten se on lähtenyt kvartaalilla käyntiin. No katsoa tulosta, niin liikevaihto kasvoi muutamalla prosentilla ja oli aika linjissa odotuksien kanssa. Osakekohtainen tulos oli 12 senttiä, mikä jäi jopa 70% tuosta odotuksesta. Mutta sitten kun katsoo vähän muita tuloslukuja, niin operatiivinen marginaali oli 7%, kun taas odotukset oli vähän päälle 4%. Eli niin kuin ihan alariveillä jäätiin aika selvästi, mutta sitten vähän ylemmillä riveillä päästi selvästi yli markkinoiden ennusteiden. Ja myöskin vapaa kassavirta oli noin 300 miljoonaa positiivinen, kun taas odotuksessa oli 200 miljoonaa negatiivinen kassavirtaennuste. Sitten taas, vaikka tuo EPSI jää aika selvästi, niin sitten muissa luvuissa ja
tuossa vapaassa kassavirrassa, niin oltiin selvästi yli ennusteiden. Vaikka tuo osakekohtainen tulos oli huono, niin striimaajien määrä tai tilaajien määrä oli se, mikä raportissa yllätti aika merkittävästikin positiivisesti. Yhtiö lisäsi noin 7,7 miljoonaa käyttäjää tai tilaajaa, kun ennuste oli 4,5 miljoonassa. Eli ylitti 70% ton tilaajamäärä ennusteen. Yhtiöllä oli vähän heikompi alkuvuosi noiden suhteen, mutta nyt nuo tilaajamäärät on lähteneet parantumaan viimeisimpiä kvartaaleja aikana. Ja yhtiö näkeekin, että heillä on nyt aika hyvä polku lähteä kasvattamaan liikevaihtoa mainosperusteisen palvelun sekä sitten tunnustojen jakamisen rajoittamisella. Et yhtiöllä on nyt myös vähän kokeilussa tuo tunnusten jakamisen rajoittaminen ja sen niin kuin kautta liikevaihdon ja tulojen lisääminen. Ja tämähän nyt on ollut jokseenkin trendi aika monessa striimauspalvelussa viime aikoina, että tätä pyritään vähän rajoittamaan. Ohjeistus ja näkymät oli aika linjassa odotuksiin, vaikka tulosluvulta ja ehkä pieni pettymys Q1:lle. Nyt yhtiö kuitenkin odottaa marginaalien parantuvan kokonaisuudessaan vuonna 2023 ja kassavirta Q1:lle oli hieman odotuksia parempi. Yhtiöhän ei anna enää noita tilaajamääräennusteita, vaan keskittyy taloudellisiin lukuihin, mikä totta kai on ihan ymmärrettävää, kun ehkä markkinakin alkaa olla aika saturoitunut tai kypsessä vaiheessa ja pitää keksiä erilaisia tapoja ja laajentaa tuota tuotearsenaalia, että saadaan kasvua aikaa. Yhtiö myös sanoo, että poltettuaan kassaa semmoiset 10 vuotta, niin nyt tuloksena he uskovat, että Netflix pystyy generoimaan kestävää positiivista kassavirtaa. Ja hyvältä se näyttää ainakin tähän mennessä, että vapaa kassavirta on ollut positiivinen 8 viimeisimmän 12 kvartaalin aikana. Eli suurimman osan viimeisimpien kolmen vuoden aikana niin kassavirta on ollut positiivinen kvartaalin aikana. Kun vertaa sitten siihen aikaisempaan historiaan, milloin pelkkää kassaa vaan poltettiin ja ei oikein uskottu edes, että Netflix kääntyisi positiiviseksi tai positiivisen kassavirran yhtiöksi, niin nyt se on aika selkeästi päässyt siihen vaiheeseen. Raportti kelpasi sijoittajille oikein hyvin ja osake oli afterissa noin 7% nousussa heikkoakin markkinaa vastaan, että nyt ihan laski päivän aikana, mutta sitten tuloksen jälkeen nousi aika vahvastikin. Mutta siinä oli hieman koontia Yhdysvaltojen ensimmäisestä kunnon tulosviikosta ja myöskin hieman edelliseltä viikolta. Helsingissähän tuloskausi ei ole oikein vielä lähtenyt kunnolla käyntiin ja tulen todennäköisesti jatkossa keskittymäänkin hieman enemmän vain tähän Yhdysvaltojen pörssiin ja Yhdysvaltojen tuloskauteen. Juha ja Sauli käy sitten omassa hyvässä podissaan läpi myöskin todennäköisesti tuloskauden jälkeen vähän Helsingin pörssin kuulumisia, mutta pyrin nostamaan myös isompia kohokohtia ja ehkä myös summaamaan vähän ylipäätänsä isolla tasolla, että miten tuloskausi mennyt siihen asti myös Helsingin pörssissä. Mutta näin saatiin tuloskausi käyntiin. Tämä tuloskausi on vähän laajemmalle hajautunut kuin aikaisempi tai ainakin tuo Q3. Niin ei ole ihan varma, teenkö joka viikko näitä tuloskausisummauksia, mutta pyrin kuitenkin aina ajankohtaisista ja kirjallisemmista viikoista ja isommista ja mielenkiintoisimmista tuloksista tekemään pientä summausta. Kiitoksia kaikille oikein paljon kuuntelusta ja laittakaa kommentteja, jos niitä on. Muokkaan, tai en varmaan muokkaa, mutta muokkaa konseptia, mutta kiva on kuulla aina kommentteja. Kiitoksia ja palataan taas.